Olisiko joku esittää kuitenkin yhden kysymyksen vielä Ristolle ja Pekalle? Tai kommenttipuheenvuoro? Ole hyvä. Hanna Toiviainen, tuun Valvirasta ja sieltä johto- ja viestintäyksiköstä, jossa toimin suunnittelupäällikkönä ja ryhmäpäällikkönä. Mä ennemminkin kommentoin molempien puheenvuoroja kuin esitän kysymyksiä. Tässä ihan aluksi tuli jo esille tämä THL-datapolitiikkaan liittyvä tietokantojen ja datojen näkyvyys ja siihen satsaaminen tulevaisuudessa. Ja tämä kuulostaa todella hyvältä. Mä nyt kun olen kuunnellut nämä puheenvuorot, ja ehkä paneelissa tullaan siihen, mutta tähän mennessä ei ole vielä tultu, niin ennen kaikkea kiinnostaisi nyt myös tämä organisaatio. Lähtökohti tai organisaatorinen tieto jatkossa ja erityisesti tähän tulevaan soteen ja koko uuteen niin kuin palvelujärjestelmään, mihin me ollaan Suomessa menossa, että tämä mittariston ja indikaattoreiden kehittämistyö, joka liittyy nimenomaan tähän järjestelmätasoon ja siinä tietysti laatuun ja sisältöön ja palvelujen saatavuuteen ja vaikuttavuuteen liittyvät asiat, tämän tyyppisiä. Tässä nyt ei ole vielä tullut esille, että enemminkin tämä on ollut tätä niin kuin, ihmiseen liittyvää terveystiedon kokoamista ja sen hyödyntämistä tulevaisuudessa. Siihen menevää keskustelua. Tässä tuli esille, että THL:ssä on 50 asiantuntijaa sisäisesti haastateltu ja jotenkin odottaisin nyt tähän asiakkuudet ja sidosryhmäyhteistyöhön liittyen, että ehkä kenties on jotain suunnitelmia, että missä vaiheessa sitten lähestytään myös näkökulmia keräämään näistä. THL:hän on kerännyt kyllä näistä erilaisista seurantaryhmistä, joita se on ylläpitänyt vuosia niin niiden osallistujista niin kuin tietoa, että millä tavalla he on nämä ryhmät nähneet, mutta jotenkin katsoisin tässä nyt enemmän tulevaisuuteen ja sitä, että mitä tietotarpeita sitten nähdään. Harvoinhan meillä missäkään organisaatiossa se tieto siellä sisällä on. Että en itsekään katso, että omassa organisaatiossa kaikki tieto siellä sisällä on, vaan että aidosti sitten lähdetään siihen vuoropuheluun. Ja tässä nyt tietysti näen sillä tavalla, että haluaisin myös, että valvontaviranomaisten näkökulma tuotaisiin tähän keskusteluun mukaan, kun indikaattoreita ja mittareita luodaan ja erityisesti sitä, kun meidän täytyy valvonnassakin entistä enemmän riskiperusteisuuteen suunnata voimavaroja ja sitä vaikuttavuutta arvioida sitä kautta. Vielä yksi juttu tähän terveysteknologiaan liittyen, josta erityisesti Pekka Kahri puhui ja mainitsit sanan regulaattori ja kyllä meillä terveydenhuollon laitteita ja tarvikkeita koskeva lainsäädäntö, niin se ei ole kansallista lainsäädäntöä, se tulee sieltä EU-tasolta ja näillä laitteilla ja tarvikkeilla niin näiden mitattujen asioiden tulee sisältyä sen käyttötarkoituksen pariin, että siinä me ei olla mikään oma erillinen saareke täällä Suomessa. Ja samoin sitten, kun puhutaan näistä erilaisista wellness-laitteista, joista nyt tuli nämä aktiivisuusrannekkeet esille, niin näissä varmastikin sitä huomiota pitäisi myös sitten kiinnittää siihen, että jos niiden kautta potilasdataa esimerkiksi kerätään, niin siihen liittyy tietyt niin kuin käyttötarkoitukset ja vaatimukset sitten. Kiitos paljon. Pekka Kahri vastaa tähän nopeasti ja sen jälkeen otetaan vielä yksi kahviviivytin, eli kommentti tai kysymys. Vastaan nopeasti. Meinasin sitä parkkipaikka asiaa tuossa, pitäisikö meidän tuoda. Siis, tiedättekö, kun tullaan seminaariin, niin voi olla niin parkkipaikalle jättää. Jätetäänkö sote-uudistus niin parkkipaikalle, että sitä ei tuoda tänne saliin ollenkaan. Mutta sote-uudistus on tietysti asia, joka vaikuttaa nimenomaan näihin niin kuin ohjauksen ja meidän palvelujärjestelmän tulevaisuuden niin kuin tietotarpeisiin, mutta siitä on niin, kuin, niin vähän vielä nurkkia naulattu kiinni, että sen takia meillä ei ehkä ole eväitä kaikkein, mutta organisaatiotiedot, erilaiset seurantatiedot tulee pöydälle pohdittavaksi, kun sote-uudistus löytää muotonsa ja meillä siinä on varmasti myös iso rooli ja vuoropuhelu erilaisten toimijoiden kesken. Sitten tähän regulaattoriasiaan, mä nimenomaan viittasin omalla puheenvuorolla ennen kaikkea FDA:hin ja sitten EU:n regulointiviranomaisiin, koska eihän niin kuin yritysten, jos lähdetään teollisia tuotteita kehittämään, niin ei se Suomi nyt kuitenkaan ole sitten niin kuin se lopullinen päämäärä, vaikka tämä voikin olla erittäin mielenkiintoinen ympäristö kehittää ja testata erilaisia laitteita.
mutta että siellä on ollut semmoinen hyvin varovainen, että ei haluta mennä sille alueelle, koska ajatellaan, että se regulaation hallitseminen on hyvin vaikeaa, vaikka tosiasiallisesti, jos sen osaa, niin silloin siinä on niin kuin markkina, joka on tietyllä tavalla myös sinne tulokynnys uusilta kilpailijoilta on vähän korkeampi, koska regulaatio on semmoinen asia, joka sitten karsii hyvä takanoista myös täältä puolta. Mutta nimenomaan globaalissa mittakaavassa silloin täytyy regulaattorit huomioida. Ja vielä yksi kysymys THL:n sisältä. Joo, Katja Borodolin terveyden seurantayksiköstä. Stimuloivia puheita ja pakko niin kuin vettä myllyä lisää ja vähän kysymyksenä takaisinpäin näistä niin kuin datan käyttömahdollisuuksista ja innovaatioista yhä eteenpäin. Et kuitenkin ollaan täällä talossa sitä mieltä, että meillä on älyttömän hyvät datat ja se on hirveän hyvä laatusta. Ja sitten en voi olla mainitsematta näitä härpäkkeitä, että nehän voi siis perustua 60 ihmisen valikoituneeseen aineistoon, josta ne härpäkkeet on kehitetty. Että millä me voidaan mennä laajemmin mukaan kehittämään ja olemaan mukana, koska tämän tyyppisiä aineistoja, kun meillä on, niin nehän on aivan siis arkkuja tämmöisten laitteiden kehittämisen näkökulmasta. Ja sitten toisaalta myös niin kuin vielä pidemmälle kuin vain pelkät laitteet, että siellähän voidaan niin kuin kehittää erilaisia malleja ja laskureita ja mitä mä vaan ikinä tässä keksinkään. Ja toki sitten tietysti tämä suostumukset ja muu asia on se yksi ulottuvuus siinä, mikä helposti tulee sitten, kun tutkimusyhteistyötä kehitellään, niin ei voidakaan lähteä mukaan. Erittäin hyvä puheenvuoro. Minusta niin kuin ensimmäinen, ja en tiedä, onko se helppo askel, mutta ensimmäinen askel on, että pitäisikö jutella niiden yritysten kanssa esimerkiksi, jotka näitä miettii. Että mitä me voitaisiin tehdä, mitkä on teidän niin kuin isoja ongelmia, ja sitten tietysti firmat toimii niin kuin omalla logiikallaan. Että se on se liiketoiminnan logiikka, ja meillä tietysti ainakin perinnelaitoksessa on hyvin vahvasti se, että me ollaan niin kuin kansanterveyden, kansalaisten hyvinvoinnin, julkisten palvelujen ja muiden niin kuin toimivuutta varmistamassa. Mutta että jos halutaan ja nähdään sen mahdollisuuksia, niin se simppi ensimmäinen askel on varmaan, että niin kuin saman pöydän ympärille ja jutellaan, mitäs asioita voitaisiin tehdä. Ja kannustan kyllä tähän näin, se kannattaa. Ja sitten jos se aika nopeasti voi löytyä, että no joo, että ehkä tämä oli mielenkiintoista, mutta ei löydy mitään, mutta saattaa löytyä jotain kultahippoja, joita voi sitten lähteä viemään yhdessä eteenpäin. Ja annetaan vielä pääjohtajalle puheenvuoro. Ihan lyhyesti yksi tiedonjyvä vielä, varsinkin teille, jotka ette ole THL:stä sidosryhmien edustajia. Yksi pidäke, mikä meillä on ollut tähän yritysyhteistyöhön, on se, että meidän asema on ollut pikkusen kysymyksenalainen siinä, kuinka läheistä yhteistyötä ja minkä tyyppistä yhteistyötä yritysten kanssa me voidaan tehdä. Senkin lähtien siitä, että THL on osin viranomainen, joutuu tekemään viranomaispäätöksiä ja osin joutuu käyttämään asiantuntija-asemaansa vaikuttamaan niihin päätöksiin, joita esimerkiksi meidän omistaja sosiaali- ja terveysministeriö tekee. Ja tässä meille on ollut kahdenlaista viestiä. Toisaalta sanotaan, että meidän tehtävä on edistää suomalaista innovaatiotoimintaa ja yritystoimintaa, menkää mukaan. Toisaalta sanokaa, että olkaa varovaisia, että älkää menkö, jotta teidän viranomais- ja asiantuntija-asemanne ei vaarannut tai tahriinu. Me on koitettu nyt ottaa tämä asia oikein vakavasti pohdintaan ja jumpataan tätä sekä talon sisällä ulkoisten kumppanien kanssa ja ministeriön kanssa. Me koitetaan nyt selvittää ihan oikeasti ne pelisäännöt tai ne säännöt, joiden mukaan me voidaan toimia sekä juridiset rajoitteet että yhteiskunnallisen hyväksyttävyyden rajoitteet. Ja me koitetaan saada tämä nyt ihan muutaman me on koko viime syksy tätä tehty, koitetaan lähiviikkojen aikana saada nämä selväksi. Sen jälkeen, jos nämä säännöt tulee selväksi, että me tiedetään, mitä me voidaan tehdä, sen jälkeen me voidaan olla paljon rohkeammin avoimia ja ruveta tekemään työtä yritysten kanssa. Tämäkin on yksi lupaus. Kiitos paljon ja keskustelu varmaan näistä rajanvedoista jatkuu sitten myös meidän kahvitauon jälkeen. Nyt on hyvä tilaisuus hörpätä kahvia.